Tämä kysymys on tältä päivältä käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Mäkipää, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, lastensuojelun painopiste on viime vuosikymmenten aikana siirtynyt ennaltaehkäisevistä toimista raskaisiin korjaaviin toimenpiteisiin. Huostaanotot ovat lisääntyneet voimakkaasti ja sijaishuoltomarkkinoille bisnestä tekemään pyrkivät monenlaiset tahot. Tilanne on huolestuttava. Parasta lastensuojelua on se, mitä aiemmin ongelmiin puututaan, ja lapsen kannalta varhainen apu on luonnollisesti inhimillisin vaihtoehto. Kun ennaltaehkäisevät toimet puuttuvat, resursseja tarvitaan myöhemmin monin verroin. Liian usein apua tarjotaan vasta, kun tilanne on mennyt niin vaikeaksi, ettei sitä pystytä korjaamaan. Kysynkin asianomaiselta ministeriltä, aikooko hallitus kehittää lastensuojelua inhimillisempään suuntaan muuttamalla lastensuojelun painopistettä korjaavista toimista ongelmien ennaltaehkäisyyn ja perheiden varhaiseen tukemiseen? Ministeri Huovinen. Arvoisa puhemies, kysymys on todella tärkeä ja voi hyvin yhtyä kysyjän näkemykseen siitä, että nämä ennaltaehkäisevät toimet ovat niitä kaikkein keskeisimpiä. Me emme varmaan koskaan pysty kaikkia niitä vaurioita ja vahinkoja korjaamaan, jos emme riittävän varhaisessa vaiheessa varmista lapsiperheille matalan kynnyksen palveluja. Meillä on hyviä esimerkkejä eri puolilta Suomea, jossa on lähdetty kehittämään kunnissa malleja, joilla pystytään tarttumaan näihin ongelmiin riittävän varhaisessa vaiheessa. Mutta on myös totta, että meillä on tässä itse lastensuojelussa joitakin ongelmakohtia, joihin myös ministeriötasolla aiomme tulevaisuudessa tarttua. Ja pyydän edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, tiedossa on, että tiettyihin ryhmiin kuuluvilla perheillä on kohonnut riski päätyä lastensuojelun asiakkaaksi. Esimerkiksi yksinhuoltajuus ja toimeentulotuella eläminen nostavat riskiä merkittävästi. Olisikin tärkeää, että tällaisille kohonneen riskin perheille tarjottaisiin tukea arjessa selviytymiseen ennen kuin heidän tilanteensa muuttuu vaikeaksi. Pienellä käytännön avulla on suuri merkitys, kun se saavuttaa kohteensa ajoissa. Ennaltaehkäiseviä tukitoimia ovat esimerkiksi kotipalvelut, neuvolapsykologin palvelut ja aikuisten päihdehuolto. Kysynkin, aiotaanko olemassa olevaa tietoa elämäntilanteensa puolesta riskiryhmään kuuluvista perheistä hyödyntää siten, että nämä perheet otettaisiin todella hyvissä ajoin yhteiskunnan tukiverkon piiriin? Ministeri Huovinen. Arvoisa puhemies, Suomessahan on erittäin kattava neuvolajärjestelmä ja väitän kyllä, että nimenomaan neuvolajärjestelmän kautta me tavoitamme suurimman osan suomalaisista lapsiperheistä. Ja sitä kautta pitäisi kyetä auttamaan niitä perheitä erityisesti, joilla näitä haasteita on. Mutta olen kertonut omanakin esimerkkinäni sitä, että kun lapsi tulee 3-4-vuotiaaksi, niin siellä neuvolassakin käydään sitten ehkä kerran vuodessa. Ja tällöin voi kyllä esittää sen kysymyksen, että vaikka ammattilainen siellä neuvolassa olisi kuinka asiantuntija, niin kuinka hyvin hän pystyy näkemään sen tilanteen siinä perheessä ja mahdolliset avun tarpeet. Lisäksi meillä on kyllä sellainenkin ongelma, johon pitää myös puuttua ehkä kansalaiskeskustelussa, joka koskee sitä, että monet perheet kokevat lastensuojelun hyvin leimaavaksi. Ja mielestäni tästäkin ajattelusta pitäisi päästä eroon, että se lastensuojelu, se on tarkoitettu lapsen parhaaksi. Ja aina ne lastensuojelutoimet eivät todellakaan tähtää siihen, että lapsi joutuisi eroon biologisesta perheestään, vaan kyse on nimenomaan tästä varhaisesta avusta ja tuesta, johon tässä kysymyksessäkin viitattiin. Edustaja Mäntylä. Jokainen huostaanotto on tragedia. On tilanteita, joissa se on ainoa vaihtoehto lapsen parhaaksi. On myös tapauksia, joissa toimenpiteiden perusteet ovat kyseenalaiset. Yhteistä kaikille huostaanottotapauksille on kuitenkin se, että yhteiskunta on käytännössä epäonnistunut ennaltaehkäisevässä työssä ja perheiden varhaisessa tukemisessa. Huostaanoton jälkeen biologiset vanhemmat kokevat jäävänsä hyvin yksin. Perheiden taustalla on usein elämän inhimillisiä vastoinkäymisiä, joihin perheet tarvitsisivat apua sen sijaan, että lapset huostaan otetaan ja vanhemmat jäävät yksin taistelemaan.
Huostaanottojen purkaminen on vaikea prosessi. Prosessin aikana lapset saatetaan esimerkiksi yhteydenpitorajoituksien kautta vieraannuttaa vanhemmistaan. Vanhemmille ei ehkä anneta edes uutta mahdollisuutta. Kuitenkin lähtökohtaisena tavoitteena tulisi aina olla perheen jälleenyhdistäminen. Kysyn ministeriltä, mitä aiotte tehdä, jotta biologiset vanhemmat tulisivat kuulluiksi ja nähdyiksi lastensuojelun prosesseissa, ja tuletteko huolehtimaan siitä, että jatkossa lastensuojelun rahoituspohja rakentuu siten, että painopiste siirtyy ennaltaehkäisevään työhön? Ministeri Huovinen. Arvoisa puhemies, on korostettava sitä, että huostaanotto on aina se viimesijainen keino. Ja meidän pitää näissäkin tilanteissa pyrkiä aina varmistamaan se, että lapsen etu toteutuu. Näistä perusasioista on siis huolehdittava. Mutta meidän täytyy varmasti lisätä vielä näissäkin asioissa koulutusta. Ja sen vuoksi juuri kun meillä on ollut selvitystyö koskien tätä lastensuojelun kehittämistä, olemme tekemässä toimintasuunnitelmaa nyt tuon Aulikki Kananojan työryhmän työn pohjalta ministeriössä, jossa kootaan ensiksi tällaisia nopeasti toteutettavia toimenpiteitä, mutta myös sellaista pidemmän aikavälin kehittämissuunnitelmaa lastensuojelun tilanteen korjaamiseksi. Ja tässä yhteydessä haluan vain mainita, että THL:lle on jo taattu resurssit siihen, että tällainen koulutuskierros, valtakunnallinen koulutuskierros sekä opas lasten kanssa työtä tekeville tullaan julkaisemaan nimenomaan siihen kenttätyöhön avuksi, jotta pystytään lapsen edun mukaiset ratkaisut varmistamaan. Edustaja Vehviläinen. Puhemies, tässä mainittu Aulikki Kananoja on tehnyt hyvää työtä ja siellä on paljon hyviä esityksiä. Olemme eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokuntaan kuulleet koko ajan, mitä olemme kuulleet tästä lastensuojelusta, niin erittäin huolestuttavia viestejä sieltä kunnista, että siellä ei ole riittävästi resursseja henkilöstön puolelta. Sama koskee myös näitä aveja. Yhteensä Suomen aveissa on 5 henkilötyövuotta tekemässä lastensuojelussa työtä. Ja samalla tavalla olen kyllä huolissani myös ministeriönkin osalta, että jään jotenkin miettimään, että onko nämä oireet, joita tulee vähän joka tasolta, niin ne kertoo siitä, että me ei lastensuojelussa ole päästy riittävän pitkälle ja se kokonaisnäkemys perhepolitiikan osalta ehkä puuttuu. Ja ehkä viimeisin hätähuuto minusta tästä oli se, että lapsiasiainvaltuutettu Maria-Kaisa Aula jätti tehtävänsä ja eräänä perusteluna oli se, että työmäärä on niin valtava. Ja kysyisin teiltä, arvoisa ministeri, että mitä aiotaan tehdä lapsiasiainvaltuutetun toimistolle ja siirretäänkö ne mihinkä oikeusministeriön alaisuuteen vai ehkä eduskunnan alaisuuteen? Arvoisa puhemies, aluksi haluan kyllä olla eri mieltä edustajan kanssa siitä, että meiltä puuttuisi jollakin tavalla kokonaisnäkemys näistä lapsiasioiden kehittämisestä. Ei puutu. Juuri kerroin, että me teemme toimintasuunnitelmaa nimenomaan lastensuojelun toimien kehittämiseksi ja mietimme niin lyhyen aikavälin kuin pitkänkin aikavälin toimenpiteitä tässä asiassa. Mutta on totta, että näissä resurssikysymyksissä meillä on toki haasteita. Ja esimerkkinä voi mainita tämän valvontakysymyksen. Monesti ammattilaiset ovat niin tuolla kuntatasolla kuin myös valtion tasolla aika lujilla tehdessään tätä käytännön työtä. Ja tässäkin meidän pitää mielestäni katsoa myös sitä koulutuskysymystä, voimmeko ehkä lisätä sosiaalityöntekijöiden koulutusta niin kuin joissakin yliopistoissa on jo tehtykin, ja sitten pitää huolta siitä, että nuo asiakasmäärät eivät lastensuojelussa nouse liian korkeiksi. Mitä tulee lapsiasiavaltuutetun valitettavaan irtisanoutumiseen kesken kauden, olen monessa haastattelussa todennut sen, että me emme ole olleet vaikut korvissa tämän asian suhteen tuolla ministeriössä. Lapsiasiavaltuutetun toimistoon on päinvastoin lisätty nimenomaan lapsiasiavaltuutetun toivomuksesta lisäresursseja viime vuosien aikana. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, Suomen hyvinvointi onnistuakseen vaatii laiminlyöntien tunnustamista. Mielenterveyden keskusliiton mukaan 1/5 alaikäisistä lapsista elää perheessä, jossa vanhemmilla on mielenterveyden ongelmia. Samoin joka 5. suomalaisnuori on saanut 21. ikävuoteen mennessä hoitoa mielenterveysongelmiinsa. Mielenterveysongelmat sukupolvittuvat. Kuntien peruspalvelut eivät riitä perheiden mielenterveyden ennaltaehkäiseviin toimenpiteisiin. Perheen ulkopuolelle sijoitettujen määrä on kaksinkertaistunut 20 vuodessa yli 17 000 lapsia ja nuoreen. Samoin onko kohtalon ivaa, että 20 vuotta sitten
perheitä oli 60 000, jotka saivat kunnalta apua arjen haasteisiin, kun voimavarat loppuivat. Kodinhoitajan apu auttoi perhettä vaikean tilanteen ylitse. Nyt tukea saa lähinnä vasta, kun perhe on lastensuojelun asiakkaana. Olisin kysynyt, arvoisa puhemies, onko mahdollista saada kunnille lisää resursseja, jotta ennaltaehkäisevää työtä voidaan lisätä? Ja ministeri Huovinen. Arvoisa puhemies, näihin edustajan mainitsemiin kysymyksiin tullaan muun muassa tuon sosiaalihuoltolain uudistuksen yhteydessä, joka toivottavasti nyt saadaan eduskunnalle vielä tämän kauden aikana käsiteltäväksi, koska siinä on nimenomaan yhtymäkohtia näihin asioihin, joihin tässä viittasitte. On kuitenkin muistettava, että meillä on monia kuntia, joissa on onnistuttu huolimatta tästä resurssipulastakin tekemään järkeviä ratkaisuja. Ja esimerkkinä nyt jälleen kerran voisi mainita Imatran mallin, niin sanotun Imatran mallin, jossa on onnistuttu lyhyelläkin aikavälillä lastensuojelun kustannuksia vähentämään sillä, että on nimenomaan tähän varhaiseen tukeen ja ennakoivaan apuun satsattu. Eli tämä on mahdollista. Itse haluaisin tässä keskustelussa niin meiltä täällä eduskunnassa kuin myös kuntapäättäjiltä ehkä kysyä vähän enemmän sitä, että hyödynnämmekö olemassa olevia resursseja riittävän hyvin ja tehokkaalla tavalla. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja.